There is an elephant in the living room, and he's pissed. He wants answers, and he wants them now. Tasolla ole kuin John Doe. Ei se mikä bobo, vetäs eli rikoksen uusijalle no hope. Rikoksessa tarkoita fyysistä ja henkistä raiskausta, viattomien lahtausta, mielipuolista sairautta, jota menee niille, ketkä luulee lähtevä maan päältä ja voi uhrin sekä uhrin omasten kaunan välttää. Se on takaisin maksuaika viimeistään kun arkusmatka. Ei oo tunneli päässä paloava helvetin karu matka. Valve kuolema, odotusalla kiiras tulessa riipa tunteitas. Näet kaiken vaikka silmät tummistaa. Tunnet kun sun kulkuset vihloe krampaa. Kuulet äänetpää sisällä, tosta puhuu se vittu paska. Ei harmonia loimita pahueen langat virrassa. Siispä ota säilyttäpeek sielusi elämän virrasta. Se olko teottas hintana. Anteeksi anto on diiva kaapaa. Pilkkajalle palaa pilkka vastaan. Selit eikä lepari, vingut kun pistetty kulikaisesti lenkkele sua kun levari. Sytisi luupaa verkko kalvo lassi niin kauan ensin tuut sokiaks. Lotiolta tuntuu pelastukselta sen rinnalla kun valan musta mun musta puoli ottaa. On sidoksissa voimin joita tuut ymmärtä vasta kun tunnette nahkasi alla ja suolis tossas. Kaikenlaista paska on tehnyt mutta läskä mitä vastaavaa mitä näen tänään maailmassa. Ja ilman tuntuu siltä kaikko on nyt tista harhaa. Pavitut yksinkertaisesti miehen ovat tästä maailmasta. Kaikki ei voi vaikuttaa, mut se on fakta, että aina nyt yhden mulkun toiselle puolelle saa mukaan. Mut kuolema on vaan siirtyminen kummitteluun koko aika työhön. Mörkölle sinut syöpöön.